Mä oon Simo ja tässä on Pia ja tuolla näkyy meidän itse rakennettu Ford Transit Paku nimeltä Pepe. Jos te olette seurannut meidän Paku-projektia, niin te varmaan tiedätte, että me itse rakennettiin Pepe 6-7 kuukaudessa ilman aikaisempaa rakennuskokemusta. Ja niiden rakennusjaksojen lopussa me ei esitelty vielä teille kunnolla kokonaista lopputulosta, joten nyt on aika ihan kunnon Pakun esittelyvideo. Tervetuloa! Eli tämä meidän Paku on Ford Transit L4 H3 pakettiauto ja suht uusi, että tämä on 2016 vuosimalli. Me vertailtiin silloin tosi paljon eri pakuja, mutta meidän mielestä tämä Ford Transitin ajotuntuma oli kaikista paras. Me haluttiin kuitenkin suht uusi auto, joka olisi pitkäikäinen ja luotettava, koska meillä ei sitten kummallakaan ole sit taas kykyä tien päällä hirveästi korjata sitä autoa. Ja tämä on siis tuontiauto, että me maahan tuotiin tää Saksasta ja tässä oli silloin tuotaessa 98 000 kilometriä ajettu. Ja tämä on siis manuaalivaihteinen, kun tätä kaikista pisintä ja korkeinta Ford Transitia ei saa edes automaattivaihteisena. Ja tässä on vakionopeuden säädin ja esimerkiksi just lämmitettävä tuulilasi. Tämä hytti miellyttää meitä tosi paljon, että täällä on kerrankin tarpeeksi näitä mukitelineitä. Ja sitten täällä on tosi hyvin myös säilytystilaa ja kaikkia lokeroita tässä sekä sitten täällä ylhäällä. Ja sen lisäksi toi koko 2 hengen penkki avautuu ja sen sisällä on vielä tosi hyvin myös säilytystilaa. Et löytyy kyllä tavaroille täältä hytistäkin hyviä säilytyspaikkoja. Ja tästä Pakun radiosta löytyy Bluetooth, että me saadaan yhdistettyä puhelimet tähän ja sen lisäksi meillä on ihan erillinen tämmönen Bluetooth-kaiutin, koska me tykätään just kuunnella podcasteja sen kautta ja muuten. Penkkiratkaisuna me haluttiin pitää nyt sit ihan tää normaali kuskin penkki ja sitten tässä tää tuplapenkki, että me mietittiin tämän tuplapenkin vaihtoa yhden istuttavaan penkkiin, mutta me nyt ainakin nyt haluttiin pitää tää vielä 3-paikkasena. Sitten taas kääntyvää penkkiä me ei sinänsä tarvittu, koska me haluttiin rakentaa tuohon ihan kunnon väliseinä, muun muassa eristyssyistä. Et ikkunat on aina tosi suuri lämmönhukka ja tässä hytissähän niitä on tosi paljon. Niin kun me rakennettiin tuohon ihan kunnon eristetty väliseinä, niin se pitää tosi hyvin lämmön tuolla asuintilan puolella. Ja sitten taas kesällä ei myöskään päästä niinkään tämän hytin kuumuutta tonne. Me purettiin siis se Pakun alkuperäinen väliseinä ja tehtiin tuohon siis ihan tommonen oma, koska meille oli tärkeää, että siinä on kuitenkin myös kulku sit sisäkautta tänne hyttiin, niin me rakennettiin siihen tommonen luukku, josta pääsee kulkemaan ja se toimii meillä myös ikään kuin ikkunana. Mutta toi on myös suljettavissa niin, että sitten koko hytti näyttää täältä päin ihan normipakulta ja se maastoutuu toi harmaa seinä hyvin tähän muuhun hytin sisustukseen, kun meille oli just tärkeää, että tämä Paku näyttäisi mahdollisimman paljon ulkopuolelta ihan tavalliselta pakettiautolta, eikä siltä, että joku asuu siellä sisällä. Niin me ollaan oltu kyllä tähän ratkaisuun tosi tyytyväisiä. Meillä oli muutama iso lähtökohta koko tähän meidän Paku-projektiin, ja niistä ensimmäinen oli se, että Pakun pitää olla niin korkea, että Simo mahtuu hyvin olemaan siellä seisaalteen ja myös kävelemään. Sitten toisena oli se, että me haluttiin, että tuossa Pakun asuintilassa ei ole ikkunoita. Se oli meille tärkeää, koska me haluttiin, että Paku näyttää ulkopuolelta ihan normipakulta ja sen lisäksi ikkunat on aina tosi iso lämmönhukka. Me haluttiin myös, että Pakun sisällä on vähän niin kuin oma rauha ja totta kai se hidastaa ehkä vähän myös murtomahdollisuuksia. Me ajateltiin ensin tehdä joku pikkuikkuna tonne sängyn seinustalle, mutta Pakun rakenteiden takia sitä ei pystynyt sijoittamaan niin korkealle, mitä toi meidän sänky on. Niin meille tuli nyt sitten pelkkä kattoluukku ja sen lisäksi tämä meidän väliseinän ikkunaluukku. Sitten kolmantena oli se, että me haluttiin Pakun olevan niin pitkä, että me saatiin mahdutettua sinne sekä koko aika auki oleva sänky, jota ei tarvitse mitenkään pinota mistään, ja sen lisäksi myös ihan kunnon suihku- ja WC-huone. Ja sitten semmoinen 4. tekijä oli se, että me haluttiin teknisten ratkaisuiden puolesta Pakun olevan niin off-grid kuin mahdollista. Niin noitten 4 lähtökohan perusteella me käytiin sitten suunnittelemaan koko Pakun pohjaratkaisua ja monet näki tuossa vaan ison ja tyhjän Pakun kontin, mutta me nähtiin tila täynnä mahdollisuuksia. Niin heti kun astutaan sisään tästä meidän sivuovesta tänne Pakuun, niin tässä on heti vastassa eteismatto ja se on tosi tärkeä Pakun siistinä pysymisen kannalta. Että se kannattaa olla ihan tämmönen isokokoinen ja
ihan kunnon eteismatto. Eli tosiaan aina auki oleva ihan kunnon kokoinen sänky oli meille yksi tärkeimmistä lähtökohdista koko tähän pakuun. Meille oli kokemuksen perusteella tärkeää, että sitä ei tarvitse aina sitten kasata joka ilta ja purkaa joka aamu. Et se on pidemmän päälle aika rajoittavaa ja rasittavaa aina siirrellä tavaroita. Ja me haluttiin tosiaan sijoittaa tämä sänky mahdollisimman korkealle, jotta me saatiin sit maksimoitua tonne alle mahdollisimman paljon varastotilaa. Ja tässä meidän Transit-pakettiautossa meidän piti tosiaan sijoittaa tämä sänky pitkittäin, mutta se sitten taas oikeastaan mahdollistaa tosi kivasti vaatekaappitilaa tuohon toiselle puolelle. Et meillä on tässä molemmille omat vaatekaapit ja sitten yksi yhteinen kaappi, jossa on tilaa sitten liinavaatteille ja pyyhkeille. Sitten tässä meidän sängyn päädyssä on heti tämä meidän kattoluukku, josta tulee hyvin valoa tänne koko pakuun. Tässä on pimennysverho, jolla tämän saa sitten ihan pimeäksi. Sen lisäksi tämä on avattavissa eri asteisiin. Ja sitten pystyy tosi hyvin pitää auki, koska tässä on myös hyttysverkko. Ja toi on kyllä sinänsä hyvässä kohdassa, että me saadaan sitten sänkyyn tuosta raitista ilmaa, jos halutaan. Ja sen lisäksi tämä on hyvin sijoitettu myös tähän meidän keittiön lähelle, niin sitten kokkaillessakin saa tämän auki, jos tarvii. Keittiöön me haluttiin ennen kaikkea paljon kaappitilaa ja sen lisäksi meille oli myös tärkeää saada mahdollisimman iso tiskiallas, jotta siinä mahtuu hyvin sit tiskailemaan. Ja sitten myös sen kannalta, että on periaatteessa samalla myös meidän käsien ja kasvojen pesuallas. Et meillä on tässä kaappeja just nämä yläkaapit sekä alakaapit. Et täällä on tosi hyvin tilaa astioille ja ruoanlaittovälineille ja kahvijutuille ja sitten täällä on myös ihan kuivausteline astioiden kuivattamiseen. Ja meillä on näiden kaappien pohjalla vähän semmoista kumista muovimattoa, joka estää sitten noiden tavaroiden liukumisen. Sitten näissä alakaapeissa on just lisää tilaa kuiva-aineille ja kattiloille ja paistinpannuille ja leikkuulaudoille. Ja sitten tässä ihan alimmassa kaapissa meillä on tilaa vähän tekniikkajutuille ja repuille ja muille. Ja sitten tämä keskimmäinen liukukaappi on kaikille meidän hygienia- ja kosmetiikkatuotteille. Ja sitten tässä tiskialtaan alla olevassa kaapissa meillä on tämmöinen liukuva roskis, joka on itse asiassa meidän vanhasta vuokra-asunnosta. Ja sitten täällä on jauhesammutinta ja vähän siivousjuttuja. Sitten me tehtiin myös tuonne sokkelitilaan muutama pieni kaappi, jossa on sitten kaikenlaista tavaraa myös säilössä. Tähän tasolle jää hyvin työskentelytilaa ja sitten meillä on tässä tämmöiset pienet hyllyköt meidän mausteille ja sitten tässä on meidän hammasharjakupeille kanssa tilaa. Ja sitten meillä on tämän altaan ja hanan takana myös pari tuommoista roikkuvaa koria, mihin saa sitten just tiskausjuttuja ja vähän oliiviöljyä ja basilikaa. Sitten aterilaatikko me ollaan upotettu tänne sängyn ja vaatekaappien alla olevaan tilaan. Me ei haluta suosia pullovettä täällä pakussa, mutta puhasta vettä täytetään aina milloin mistäkin, niin meillä oli tärkeää hankkia veden suodatin. Niin sen takia meillä on tässä tämmönen hopeinen pömpeli, mikä sit suodattaa meille tosta puhtaasta vedestä juomavettä. Tää talouspaperitelinekin on meidän vanhasta kodista, mutta se vaan maalattiin tänne paremmin sopivaksi. Sitten tässä meidän tiskialtaassa on tosi hyvin tommonen paikka meidän käsisaippua palalle. Et kun me tykätään suosia just palasaippuita nestesaippuiden sijaan. Ja keittiöhana valinta oli meille myös tosi tärkeä. Että me päädyttiin tämmöiseen kosketusvapaaseen automaattihanaa. Koska pakussa on kuitenkin aina rajallinen määrä vettä, niin se auttaa meitä sit tosi hyvin säästämään sitä. Meillä oli muutenkin tärkeää tehdä semmoisia kestäviä ja meille mieleisiä tuotevalintoja, koska esimerkiksi sitten tämän hanankin pystyy siirtämään tästä muualle, jos joskus halutaan.
Me ei haluttu uhrata tätä vapaaksi jäävää työtilaa sitten asentamalla tähän meidän induktioliesitasoa, niin me haluttiin sen olevan ihan irrallinen, mutta sitten me ei kuitenkaan haluttu, että se pitää aina kaivaa jostain kaapin perältä esiin ja takaisin sinne, niin me päädyttiin sitten tekemään sille tämmöinen liukuva taso, jossa se on sitten aina valmiina käyttöön. Ja sitten tähän alle me rakennettiin meidän liukuva ruokapöytä. Että se liukuu tästä alta sitten esiin. Ja näiden molempien alta löytyy sitten meidän jääkaappi. Ja me haluttiin sen olevan ihan kunnon kokoinen, että ei ainakaan tätä pienempi. Ja meille on tärkeää myös, että täältä löytyy pakastelokero. No missä me sitten istutaan, kun me syödään tässä ruokapöydän ääressä, niin me haluttiin rakentaa tähän jonkunlainen sohvaratkaisu, mutta me ei kuitenkaan haluttu, että se on liian iso, että se vie tätä meidän vapaaksi jäävää lattiatilaa liikaa. Joten me päätettiin sitten rakentaa tämmöinen täysin omasuunniteltu 1 hengen penkistä 2 hengen sohvaksi laajentuva kokonaisuus. Niin sit siinä voi istua tämän pöydän ääressä ja sen lisäksi se toimii myös ikään kuin rappusena tonne sängylle pääsemisessä ja sen sisällä on myös tosi hyvin lisää säilytystilaa esim. Just vaikka meidän kengille. Ja tässä samassa nurkassa on myös vielä pieni luukku meidän tonne sähkökeskukseen, että meidän kaikki aurinkosähköjärjestelmän laitteet on just tämän seinän takana. Ja sitten tässä on myös kytkinpaneeli, joka me tehtiin vanhasta heinäseipäästä. Ja tästä hallitaan sitten just noita meidän kaikkia kattolamppuja ja vesipumppuja ja sitten tuolla ihan alhaalla on myös USB-latauspistoke. Meille oli tärkeää saada myös tänne pakuun meille molemmille ihan kunnon toimistotyöskentelypisteet. Ja minä tykkään työskennellä seisomatyöpöydän ääressä, niin me sitten päätettiin rakentaa tänne pakuun minulle semmonen. Ja se päädyttiin tekemään tähän samaan nurkkaukseen. Niin tässä on tämmöinen pöytä, joka on nostettavissa ylös ja se on just minulle sopivassa korkeudessa. Niin tässä on tosi hyvin tilaa just kannettavalle ja ulkoisille kiintolevyille ja muuten. Ja sitten minulla on tosi tärkeää olla näyttö kiinnittämisessä seinätelineessä. Ja tää on tosi hyvä, koska tää on ihan liikuteltavissa joka suuntaan. Ja sitten tää on tosi kätevä, kun me pystytään kääntämään tää just tonne sänkyyn päin ja katsoa sit vaikka leffoja tai TV-sarjoja siitä. Simo taas tykkää tehdä töitä ihan normisti työpöydän ääressä istuen, niin sille me tehtiin työpöytä tuohon väliseinän luukun alle. Se on kans nostettavissa ylös ja sitten Simolla on siihen ihan erillinen penkki. Ja se penkki on just tommoinen irrallinen, niin sitä me pystytään sitten käyttämään myös esimerkiksi pihalla istuessa. Jotta me saatiin tästä pakusta mahdollisimman omavarainen, niin meille oli ihan selkeää, että me halutaan tänne suihku ja WC. Ja me rakennettiin tää suihku ja WC-huone tähän kuskin penkin taakse. Tämä ovi on väliaikainen ratkaisu, että meillä olisi haaveissa saada tähän joskus semmoinen ihan haitariovi. Mutta tässä ovessa roikkuu tällä hetkellä nyt nämä meidän pyyhkeet. Ja täältä löytyy siis meidän oma tekemä erotteleva kuivakäymälä, joka me koettiin ja koetaan edelleen meille parhaaksi WC-valinnaksi. Meillä on siihen myös vähän kuiviketta tuossa valkoisessa boksissa ja sitten meillä on etikkasuihke sen puhtaana pitoon ja sitten me roikkuu tässä WC-paperirulla tämmöisessä telineessä. Me sijoitettiin meidän WC tänne suihkuun sen takia, että suihkussa ei kuitenkaan käydä joka päivä, niin sitten olisi turha näin isoa tilaa uhrata pelkästään suihkulle. Niin tämä WC pystyy ihan hyvin olemaan täällä. Ja sitten kun menee suihkuun, niin sitten WC pystyy nostaa tähän eteisen puolelle siksi aikaa. Ja meillä on täällä myös tämmönen suihkualus ritilä matto, joka viimeistelee tämän suihkuhuoneen ilmeen. Ja valoa tänne tulee tästä meidän väliseinään rakentamasta pienestä valoikkunasta, mutta sen saa halutessaan myös suljettua. Ja sitten meillä on sen sijaan myös toi myrskylyhty, millä saa sit valoa tonne tarvittaessa. Ja suihkuun mennessä voi halutessaan laittaa myös suihkuveron roikkumaan tämmöisiin koukkuihin, jolloin voi sitten suihkutella vähän huolettavammin. Ja tämä meidän suihkuana on asennettu niin, että halutessaan pystyy sitten kokonaan sen alla suihkuttelemaan ja pesemään itsensä.
Ja Simokin mahtuu tosiaan seisomaan ihan hyvin täällä suihkussa. Ja sitten me rakennettiin tänne myös tämmönen erillinen tuuletusaukko, josta pääsee sitten kosteudet pois. Me haluttiin tänne pakuun suht peike, musta, harmaa, ruskeahko värimaailma. Et me haluttiin, että tää olisi valoisa ja vaalea, mutta ei kuitenkaan ihan valkoinen. Me käytettiin paljon vanhaa puuta ja sitten sen rinnalle tuotiin modernimpaa ilmettä. Meille oli tärkeää myös punnita rakennusmateriaalien ekologisuutta ja niiden vaikutusta sisäilmaan ja sen terveellisyyteen. Ja me ollaankin esimerkiksi käytetty just maalaamiseen pelkästään kalkkimaaleja. Ja tässä pakun eteisessä tämän väliseinän yläosassa on pääsy tähän pakun alkuperäiseen hattuhyllyyn. Ja me säilytetään täällä just takkeja. Ja sitten täällä on ensiapulaukku ja muuta semmoista tarpeellista. Ja tähän sen oviaukkoon me haluttiin vähän tämmönen harmaa, ohuempi verho. Ja näistä oven saumoista vuotaa paljon kylmää ilmaa sisälle ja lämmintä ilmaa ulos. Niin me haluttiin hankkia näihin kaikkiin oviaukkoihin tämmöiset verhot, jotka eristää ulkoa sisään pyrkivää kylmää ilmaa. Lisäksi me ollaan asennettu tähän eteistilaan pitkä peili, naulakko ja sitten myös lisätty meidän aikaisemmilta roadtripeiltä muutamia valokuvia. Sitten kylmällä ja kuumalla ilmalla ja etenkin just öisin on tosi kiva, kun me saadaan tämä meidän väliseinän luukku suljettua. Meillä on siihen tämmöinen luukun palanen, joka vaan nostetaan paikoilleen. Ja sitten se on tuolta hytin puolelta harmaa ja sulautuu tosi hyvin siihen hytin ilmeeseen. Että jos ulkopuolelta katsoo, niin ei välttämättä edes huomaa, että siinä on mitään luukkua, jos ei tiedä. Ja sitten tällä puolella meillä on tässä liitutaulupinta, johon me on piirtänyt Euroopan kartan ja meidän aikaisemmat roadtrip-reitit. Ja tähän saa sitten hyvin lisättyä ja täydennettyä vielä kaikki tulevatkin reitit. Ja sitten ihan viimeisenä lisättynä juttuna meillä on täällä pakun vieraskirja. Ja nyt kun siellä kävit täällä virtuaalisella vierailulla, niin voisit jättää meille virtuaalisen merkinnän tänne ja kommentoida tonne alle, että mitä kirjoittaisit tänne meidän vieraskirjaan. Mut Simo jatkaa teidän kanssa nyt tonne takakontin puolelle, jossa meillä on varastotila. Meillä on tässä sängyn toisella puolella tämmönen lukuvalo. Sitten saa kivasti valoa kirja, jos lukee. Sitten tässä on tämmönen yöpöytänä toimii tämmönen teline, mihin voi laittaa esiin vaikka puhelimen tai Kindlen. Täältä löytyy vielä tämmönen kirjahylly, missä voi pitää kirjoja. Ja täältä saa helposti otettua niitä. Sitten meillä on tässä tämmöiset koukut kiinnitettynä sille meidän samalle eristeverholle, että sitä pystyy käyttämään sitten kun halutaan. Ja sitten mä voin laittaa sen nyt tässä. Niin kun taitaa pistetään just sen takia, kun saa oven saumoista vetää, niin se estää sitä. Ja se on nyt tässä. Sitten se tuo kivasti lämpöä. Et meillä on tässä tämmöiset irrotettavat tikkaat, että nämä niinku pystyy tarvittaessa niinku kiipeä tonne sänkyyn tai sitten tulla alas sieltä. Täällä meidän sängyn alla on siis tai meidän konehuone kautta varastotila, että täältä löytyy meidän vesi ja sähkö. Ja sitten tästä vasemmalta puolelta löytyy kaikki meidän vesijutut. Eli siellä on puhtaalle vedelle ja harmaalle vedelle eri säiliöt. Että ne jatkuu tästä tonne keittiöön ja sinne suihkuun. Se vesilinja. Ja sitten tuolla perällä on ne vesipumput. Niitä ohjataan tuosta piennäyttämistä kytkinpaneelista. Ja sitten siellä perällä on myös noi veden lämmitin ja sitten tuolla on pieni tommonen säilytystila kanssa sen päällä. Harmaa vesi palaa tuolta keittiöstä tänne harmaavesisäiliöön. Ja sitten se pumpataan niin kuin käsipumpulla pois sieltä. Ja sitten samoin tästä voidaan täyttää sitä puhdasta vettä sinne tankkiin. Ja sitten kaikki meidän sähköjutut on keskitetty tuonne oikeaan reunaan. Meillä on niinku 3 aurinkopaneelia tuolla katolla, eli 840 wattia yhteensä. Ja sitten ne makaa siellä meidän omalla tekemällä kattoteliineen päällä. Ja sitten tuolla perällä just on kaikki meidän inverterit, akut ja sähkösulakkeet ja sitten hallintalaitteet niille.
Ja meillä on tasavirta 24V, jolla toimii niin kuin pumput, jääkaappi ja sitten nuo valot. Ja sitten inverteri ja sitten kaikki muu, nuo tietokoneet. Ja sitten se oli meille niin tärkeää, että saadaan just ladattua tietokoneetta ja kamera-akkuja. Ja sitten meillä on myös tuossa ulkoinen pistoke, jolla pystytään tarvittaessa liittymään maaverkkoon. Ja sitten niitä pystyy niinku operoimaan tuosta pikkuluukusta toiselta puolelta, että pystyy katkaisemaan virran ja tarvittaessa, jos haluaa. Meillä on täällä myös näitä sähköjuttuja ja vesijuttujen lisäksi näitä säilytystilaa, kaikkea tämmöisiä laatikoita sitten. Ja sitten näistä meidän boksista löytyy kaikkea meidän ulkoiluvaatteita ja vesikanistereita ja takkeja ja kenkiä ja työkaluja. Ja ne on niin säilytyksessä täällä takakontissa. Ja sitten tässä on tää meidän uuni. Tärkeä mukaan, mutta sillä ei löytynyt mitään kiinniötä asennuskohtaan, niin sitten se hommattiin sille tommonen boksi ja että sitä pystyy sitten tarvittaessa käyttää tosta. Tästä puuttuu se meidän liukuva bike rack, että siihen on jo kaikki tarvikkeet hommattuna, mutta sitten se on niin kesällä tarkoitus rakentaa. Ja sitten täällä on hyvin tilaa ennen kuin saadaan nyt pyörät tänne. Ja sitten tässä on myös nämä samat eristyvät verhot tässä liukukiskoilla tässä pistettynä. Ja sitten tässä roikkuu meidän pyykkipussi. Tämmöinen tästä Pepestä nyt tuli, että me ollaan tosi tyytyväisiä lopputulokseen. Ja kiitos kun katsoit tämän meidän van-tourin. Et muista jättää merkintä siihen vieraskirjaan. Te olette ollut kuitenkin tosi isossa osassa mukana tätä meidän projektia ja matkaa. Ja muistakaa tilata YouTube-kanava ja jättää kommentteja. Peukku ylös. Ja muistakaa katsoa meidän aikaisempia videoita, että sieltä pystyy katsomaan meidän rakennusvideosarjan, aikaisempia roadtrippejä ja tulevia seikkailuita. Nyt sit Pepellä. Kiitos!